voiko osuvaan Netflix-suositukseen uppoutuminen muuttaa ihmisen elämän pysyvästi? Kyllä voi. Voiko yrmeän teinin yrmeyden parantaa mahtavan typerällä kanatanssilla? Miksei? Tekevätkö kuningas Julienilta opitut liikkeet tästä tytöstä tanssilattian kuningattaren? En tiedä. Mutta sen tiedän, että yhteinen rakkaus Orange is the New Blackiin voi olla ikuisen ystävyyden alku. Ja että kemian puutteesta selvitään, kunhan kaikki fanittavat House of Cardsia. Netflix ei ehkä tee sinusta muukalaisrodun valtiasta, mikä olisi tietysti siistiä. Mutta näin saattaa käydä. Tai näin. Kenties näin. Ja ehkä jopa näin. Koska Netflix tarjoaa suuria hetkiä. We'll be right back.